Arkkitehtitoimisto Heikki Kirjalaisen normaaleja kohteita ovat muun muassa koulut, virastot, hoitolaitokset sekä liikerakentaminen ja asuntotuotanto. Osaamiseemme kuuluu myös peruskorjauskohteita tai kohteita, jossa vanhaa rakennusta muokataan uuteen käyttötarkoitukseen. Niitä on ollut lähes puolet kohteistamme. Referenssiluettelossamme on jo satoja kohteita. Niihin voi tutustua nettisivuillamme ark-kirjalainen.fi. Teemme myös sisustussuunnittelua. Vastaamme suunnittelemissamme kohteissa rakennuslain mukaisista pääsuunnittelijatehtävistä. Olemme syventyneet hyvinkin erilaisiin kohteisiin, ja rikkautena onkin ollut se, että kahta samanlaista kohdetta emme ole vielä suunnitelleet. Voimme visualisoida työmme vaikka animaatioksi, joka helpottaa ja edistää markkinointia uudella tavalla. Arkkitehtitoimisto Heikki Kirjalainen Oy.